vaan ihan nopeasti voin mennä videon, koska mun pitää lähteä kohta. Siinä on semmonen ihan nopea. Mun on Nokia valkoinen. Nokia. Tää on tämmönen. Ja 2 alitavetelusta. Tässä on mun WhatsApp, sit mun puhelinnumeroita, joita mä en näytä. Puhelin, viestit, äiti ja iskä. Vihmiset, pelit, Mix-radio, Lumia-kamera, kauppa 5. Musiikki, kalenteri, valokuvat, minä YouTube, kamera, laskin, Yle Areena, asetuksen, ryhmä, numero, Google, Vigransesto, WhatsApp-ryhmä, me, peli, sitten kansio, ups. Toi kansio. Täällä on YouTube, Yle Areena, video, Spotify, WhatsApp, kamera, pelit, niin. Ja heittää tonne ja siellä on niin suunnilleen kaikki samat asiat. Niin toivottavasti te tykkäsitte. Tää oli tosi lyhyt video, mutta toivottavasti tykkäsitte, vaikka tää olikin lyhyt. Moikka!